päivää. Voidaan aloittaa hetken. Kello 11. Tammikuun 4. Lukioko casting. Seuraavana meillä on Kela Anssi. Joo, Anssi. Kerro vähän itsestäsi, kuka oot ja mitä teet. Siis ettekö sä tiedä, kuka mä oon? Mitä sulle merkitsee auttaminen? Kyllä se on tosi tärkeää. Ihan todella tärkeää. Milloin sä olisin viimeksi auttanut? Ei. Mä oon kerännyt omia tukijoukkojani kaikissa medioissa. Mä oon ollut lehdissä, mä oon ollut televisiossa, mä oon ollut radiossa, erilaisilla nettisaiteilla, Facebookissa. Mä oon lähettänyt 3 tekstiviestiä. Mutta tää ei ole vielä mitään. Tää on vaan murto-osa siitä, mitä mä pystyn oikeasti tekemään. Nimittäin nyt on aika pistää peliin isot aseet. Kutsua psyykkiset voimat käyttöön. Tää on Helsingin seudun puhelinluettelo. Kyber, meillä on Kyllästinen, Kyllönen. Mä aion kutsua kaikki tän aukeaman ihmiset Mannerheimin ratsastajapatsaalle kello 13. Kuulemaan lisää Anssi Kelan tukijoukosta. Anssi Kelan tukijoukko. Mitä sulle tulee mieleen sanasta UNICEF? Unelmat. Yeah. UNICEF. UNICEF. Chef, niinku kokki. Voisiko sanoa, että UNICEF olisi niinku tämmönen unelmien kokki. Mä näin viime yönä semmoista tunta, että mä olin Ayrton Sennan kanssa. Me oltiin semmosia niinku viemäreitä. No mennään sitten tähän Afrikkaan, niin minkälaisia tunteita tai ajatuksia sana Afrikka sussa herättää? Lämpö, aurinko, hyviä juoksijoita. Tiedättekö se Toton Afrikan? It's gonna take a lot, drag me away from you. Todella hyvä. No niin, nyt ollaan täällä Mannerheimin patsaalla. Saatte nähdä, kohta rupeaa tapahtumaan ihmeitä. Nimittäin ensimmäinen kotimainen massatapahtuma, joka on käynnistetty telepatialla. Ja kello on 1. Nyt. Ihan koska tahansa. Tuolta on tulossa nyt. Hei! No hei! Nyt on tapahtunut jonkunnäköinen häiriö. Mitä sulla on annettavaa? Millaisia asioita sä voisit tuoda tähän kampanjaan? Jos ja kun mä lähden mukaan, niin totta kai mä heitän peliin silloin omat kasvoni. Mä oon myynyt satoja tuhansia levyjä. Tää on tehnyt sen työn. No hyvä. Voin kertoa muuten, että ei tämmösiä saa ilmaiseksi. Kyllä se on vaatinut jonkun verran sitä. Joo, kasvot oikein hyvä. Hyvä. Mitäs muuta sä voisit tuoda tähän kampanjaan? Sitten tossa vois lähteä se niinku silleen. Te varmaan soittelette sitten niissä kuvauspäivistä. Joo. Tällä viikolla ollaan yhteydessä. Okei. Kiitos. Mä näytän mielenvoimaa. Mä nostan ajatuksen voimalla ton patsaan hetken päästä ilmaa. Ajatuksen voima. Pikku hetki. Tulee vähän verta nenästä.
Tulee vähän verta nenästä. Mä mietin. Anssi Kelan tukijoukko. Anssi Kelan tukijoukko. Ei täällä näy ketään. Anssi Kelan tukijoukko.